Terve taas kaikille, mä oon täällä Stumbleuped Edgeä pelaamassa edelleen. Mä tän kerran jo läpäsin, mutta haluan läpäistä uudelleen vielä. Tää on niin kiva mappi. Ainakin meikäläisen mielestä. Tosin on tää aika rasittavaakin. Ja meillä on täällä Master Slowlla. Juoksennellaan. Ja ensimmäinen checkpointti. Mitä? Hetkinen. Joo. Minuuttia pelattu, ei ole todellista. Tässä ei tarvitse kuin juosta ja hyppiä. Ja nyt ollaan täällä tuulettimissa, tai mitä nää nyt ikinä onkaan. Tässä on tommonen kikka, että menee vaan pitäisi nää superslideja ja silleen sitä pääsee. Tää on kanssa semi-helppo. Tässä ei tarvi kun vaan niin kun juosta ja väistellä, kun täältä tulee myöhemmin tuolta lentelee noita kuulia, niin ei se tarvi oikein muuta tehdä kuin väistellä niitä ja juoksennella täällä putkessa. Ai vitsi, välillä käy noin. Apua, täältä tuli niitä palloja. Sitten tässä ei tarvitse kuin juosta tonne ylös ja sitten ollaan jo vähän jo aika pitkällä. Tai no siis ei nyt edes kovin pitkälle, jos ajattelee, että miten pitkä tää kenttä on. Oho. Tässä kävi nyt vähän hullusti. Jei. On vähän tyhmä, kun näitä tippumisia ei voi skipata. Ainakaan tässä Stumbleuped Edgessä, kun en mä halua seivata itteeni pääsemällä mihinkään. Oi vitsi, nyt tuli lähellä. Oi vitsi. Siellä kaverit invailee. Ja nyt ollaan jo täällä ihme luurankohai trampoliinissa. Oho. Miten säälittävän pieniä nämä yhdet kalat on. Ja nyt ollaan täällä ihme. Nää on yhtä rasittavimpia kohteita tässä mapissa. Ainakin minun mielestä. Nyt menee aika hyvin. Onks toi vika? Ei. Ei vitsi. Noniin. Uudestaan. Jes. Pääsin tosta. Ja tänne. Ja päästiin sekin. Mikä tässä on seuraavaksi? Ai niin tää slide-kohta.
Tää on helppo. Tai ainakin aika helppo. Tämä on monta kertaa pitänyt ykkösellä. Mutta välillä tässä pitää tosiaan mennä tänne ylös ottaa vauhteja. Sitten vielä vikat vauhit ja näillä päästään tänne. Yllättävän pitkällä ollaan jo. 7 minuuttia vasta pelattu. No siinä vikassa kohdassa menee sitten pitkään ja tässäkin saattaa mennä. Tää on kyllä yksi rasittavimmista kohdista tässä kentässä. Ei. Tämä mappi on täynnä ärsyttäviä ja typeriä esteitä. Ja tämä on yksi sellaisista. Ehkä jopa rasittavimpana toi äskeinen hyppely. Ja tää on kans ihan sikavaikea. Tai ei nyt vaikea, mutta ärsyttävä. Vitsi, mulla mennessä aina pitkään. Ja mä tipuin tänne. Nyt lähdetään pelleilemään. Jee. Junglerolli. Toimiikohan tässä muuten se yksi junglerollin kikka? Jotenkin. Nyt, please. Ei. Nyt et tonne mua siitä alas. Tai voiko sitä sanoa tönimsiksi? No et edes tonne voinut heittää. Nyt käydä sitten vähän taas pellimässä. Pääsisikö muuten tonne ton suuhun? Ei pääse. Nyt. Älä töni mua. Ei. Tääpä rupes tönimään. Tai liuuttelemaan. Okei, mä pääsin taas tänne. Tää on rasittava hyppy. Päästiin. Noniin, kohtahan ollaan vikassa kohdassa. Tääkin on aika semi-helppo. Noniin, nyt pääsin tänne. Tää on ärsyttävä kohta. Okei, alku meni ihan fainisti. Toinen, ei niin. Ei. Ei ole todellista. Ja tipuin. Ei. Miksi sitä kentästä on tehnyt näin vaikea? Ammut tää tyyppi on sinne. Noniin, okei. Kumpi suunta? Tää. Ei jos kantsin. Ei oo todellista. Nyt mä yritän mennä täältä. Ei!
Ei. Ei sinne. Ei. Just sinne se heitti. Jaha. On tää rasittavaa. Kohta 18 minuuttia jo pelattu. Ei ole todellista. Vitsi. Okei. Menen tällä kertaa täältä. Miksi mä pystyn mokaamaan kaikki hommat tälleen? Heitä nyt sinne ylös, ei sinne. Jahas. Okei, tosta ei kansi mennä tonne. Se on nyt selvä. Taas. He eivät todellista 20 minuuttia jo kellossa ja en ole päässyt tästä eteenpäin. Tosin on viime kerralla meni joku 23, olisikohan se ollut 23 minuuttia. Vai miten paljon se oli kummalla. Noniin, nyt tapahtui jotain. Hei, miksi noin vasarat? Ja todellista, miten hankala tästä kentästä on oikeasti tehty. Tää siis on niinku hankala, mutta mä näen tässä kyllä aikaa. Mä tajun niinku mitä tässä pitää tehdä ja se onkin ihan helppo tajuta. Mutta tässä menee oikeasti vaan aikaa. Ainakin minulla. Vitsi. Tää kyllä ei sinne. Ammu nyt tässä johonkin. Se ei tässä ole mitään järkeä. Jaha. Kumpas tästä nyt? Mennään tänne. Tässä ei ole oikeasti mitään järkeä.
ehdottoman ärsyttävää. Ja ehkä vähän hankalakin. Ja todellista. Tää on niin ärsyttävää. Ihan oikeesti mulla meinaa mennä tässä kohta hermo. Vitsi. Ei. Miten mä nyt onkin makasin? Mä hyppään aina tonne. Vitsi. Sitä ei oikeesti mahdollista. Miten mä koko ajan tipun tässä? Jes. Sitä video jo pitkä. Kohta 40 minuuttia pelattu. Ja todellista. Miksi mä nyt pääsen edes tolle ekalle tommoselle ihmelaatalle? Tai mikä on? Nyt? Ei. Nyt. Heitä edes kerran sinne. Se riittää. Sitä videokin pitäisi kohta jo lopettaa. Ei oo todellista. Jaha. Heitä nyt sinne ylös jo. Vitsi. Noniin, jes. Ihan kiva. Ei. Just tossa oli nyt semmonen tilanne, että tosta olisi voinut päästä sinne ylös. Nyt, please. Tämä on pelattu jo kohta tunti. Nyt, sä ammut mut sinne ylös. Jes! Vihdoin ja viimein mä läpäsin tämän kentän. Jes! Tää on siis toinen kerta, kun mä läpäsin tän. Mutta silti kiva. Meni melkein tunti, mutta okei. Ei se mitään. Käyväs ottaa vielä free spinnin. Noniin, ja mitäs tulisi tällä kertaa?
Hei, kiitti kun katsoit videon. Muista tykätä, jos tykkäsit, ja tilaa kanava. 3 tokenia. Ei enää. No, se on moro.